Okei, elikkä me ollaan teidän Fresari-coachit. Mä olen Sara. Mä olen Hanni. Ja mä oon Kiki. Ja me tullaan opettaa teille tällä kurssilla, mihin te toivottavasti osallistutte, niin rollerderbyn alkeet. Ehkä vähän semmoista luistelu niinku osaavuutta ja sitten vähän kontaktia. Koska siitähän tässä lajissa on kyse. Ja rollerderby on täyskontaktilaji, jossa on 3 eri pelaajapaikkaa. On jammeri, joka juoksee karkuun, eli minä. Sitten on blokkeria, joka yrittää ottaa kiinni tai pitää sitä jammeri takana. Ja sitten on pivotti, joka tekee samaa hommaa kuin blokkeri, mutta se voi muuttua jammeriksi pelin keskellä. Saattaa kuulostaa vähän sikalaiselta, mutta mitä se vähän välillä on. Mitä sä teet, kun sä juokset karkuun? Mitä varten sä juokset karkuun? Meillä, silloin kun me pelataan, radalla on aina 2 joukkuetta. Molemmissa joukkueissa on 3 blokkeria ja 1 pivotti ja 1 jammeri. Eli aina 5 per joukkue on radalla. Se jammeri yrittää päästä niiden blokkereiden ohi. Ja aina kun se ohittaa yhden vastapelaajan, niin se saa siitä 1 pisteen. Ja sun pitää siis pitää sun vastapelaaja jammeri sun takana ja sun joukkueen takana. Ja samalla vähän ehkä auttaa omaa jammeriin pääsee toisista ohi. Ja näin kerätään pisteitä ja kierretään rataa aina jamien aina. Niin niistä varusteista. Lajissa tarvitaan tietenkin kypärä ja luistimet. Ja polvisuojat, kyynärsuojat ja rannesuojat sekä hammassuojat. Mä oon Sara, käytän pelaajan nimeä Taavi ja mä oon ite 17-vuotias ja oon luistellut noin 1,5 vuotta, ehkä vuoden sillai nyt derbyssä ja sitten tosi vankka luistelutausta on jo, että on 12 vuotta taitoluistellut ja 10 vuotta siitä on ollut kilpaluistelua, että tämä kilpailu on lähellä sydäntä. Ja, mä tulin derbyyn sillä tavalla, että mun äiti aloitti sen ja sitten ne vähän niinku rupes houkuttelemaan kaikki mua. Eka ne houkutteli mun siskoa, että taitoluistelija, tuu pelaa, sä oot varmaan tosi hyvä. Sisko oli ihan silleen, että ei todellakaan, ei ollenkaan. Ja sitten ne rupes niinku mua houkuttelemaan ja sit mä olinkin yhtäkkiä rullilla ja Fresari-kurssilla ja sitten mä olinkin pelaamassa ja siitä se sit lähti. Joo, ei siinä varmaan muu. Tosi kivaa. Ja mä oon Kiki, aka Rexi. Lempinimeni juontaa juurensa K-Rex-pelaajan nimestä ja koska rakkaan lapsella on monta nimeä, niin se on Rexi. Ja koska meidän joukkueessa on tosi paljon vastaavalla nimellä kuin Kiki, niin oli aika nopeasti pakko keksiä joku toinen nimi, koska me ei tunnistettu toisiamme. Meitä on siis myös Hiki ja Niki. Ja Kikki. Ja Kikki. Eli sen takia Rexi. Aloitin derbyn vuosi sitten. Kävin viime syksynä Fresari-kurssin ja nyt onkin yhtäkkiä täällä Fresari-coachina. Tää on varmaan tosi hyvä Fresari-vuosi teille kaikille. I believe so. Eli 0,5 vuotta on nyt pelannut tai ollut normitreeneissä mukana, ollut mukana peleissä ja tänä syksynä meidän joukkue menee divariin pelaamaan, eli sieltä tulee ihan pistepeleihin pääsemään. En mä oikeastaan muuta. Taustaa mulla on vähän kaikesta urheilusta. Kaikkea on kokeillut. Tähän on nyt jämähtänyt ja ihan hyvältä tuntuu. Kiva on. Moikka, eli mä olen Hanni. Pelipaidassani lukee Bulls Hit. Numero on 5. Olen harrastanut tätä lajia muutaman vuoden. Silloin aktiivisesti ja olin suurin piirtein vuoden verran pois luistimilta. Palannut nyt takaisin ja päätynyt Fresari-coachiksi. Jees. Jäädyin. Ja kaikille menee aina silmät.
pelottaa niin paljon. Kyllä se menee ohi. Silleen niinku oikeesti. Niinku, sit mä vielä yritän aina kaikkia tyhmiä niinku kohteen. Niinku esim. Siellä. Kas kuvaat. Siinä siinä disco ja black metal pelissä, siellä oli se tosi pitkä ja niinku muutenkin silleen, se oli semmonen, että se vaan pysyi siinä ja se peitti sitä rataa. Ja sit niinku mä olin silleen, tuon minä yritän niinku siirtää 60-kilonen minä. Sit mä menen niin. Mut sä nousit ylös. Yrititkö uudestaan? Hyvä! Mitä se on? Onnistuko? Sydänsurua ja paljon hittejä. Siitä on derby tehty. Ja siis sydänsuruilla en tarkoita mitään silleen rakkautta, vaan sitä kun sä et saa jotakuta kuvat itse, niin säälittävä kokonen. 161,5 oikeesti silleen minä. Ja siis 2-metrinen äijä. Siis niinku mä edes yritän niinku. Joo. Terve! No. Se nyt kuvaa. Joo. Noniin. Se on kuvannut tämän koko keskustelun. Ja kikatukset. Yeah! Mutta siis tästähän pääsemme asian ytimeen, eli kaiken kokoisilla ja muotoisilla ihmisillä on paikkaansa derbyradalla. Kyllä. Kaikilla on oma tehtävänsä. Jokainen löytää pakasta paikkansa. Niin, et niinku, jos sä oot pieni, se voi olla sun niinku, etuna sillä tavalla, että sä pääset pienistä raoista. Jos sä oot iso, niin sit sä voit peittää vaikka koko radan, jos tekee mieli. Ja sitten voit antaa semmosia mahtihittejä sinne, että muut vaan lentää ja tälleen. Voi olla erilaista. Sitten kans se, että sulle ei tarvi olla semmoista niinku vankkaa urheilutaustaa, mikä saattaa löytyä, mutta kaikilta ei välttämättä löydy. Että tää on kuitenkin silleen helppo laji. On. Sillä oppii. Tää on Ja helppo kunto laji kasvaa. oppia, mutta vaikea sitten osata. Siis kaikki säännöt ja tekniikat. Ja... Mut ne tulee ajan. Ja sit Niitä kans- pitää ressata. Joo, ja sit kans se, että sun kunto kasvaa ihan hillittömästi. Mitä mä oon... Ja pylly. Niin. Kyllä. Ja reidet Mhm. saavat muotoon. Mitä mä oon aina ollut, mä oon 12 vuotta taitoluistellut, 6 vuotta ollut ykselin, 6 vuotta muokkerina. Ja en oo ollut ikinä niin kovassa kunnossa, mitä mä ehkä nyt oon, kun mä taitoluistelen sekä harrastan derbyä. Ja se kaikki on periaatteessa ehkä sillai derbyn ansiota. Et siitä tulee sillai kunto ja niinku, semmonen niinku fyysisen rasituksen niinku pitkäkestoinen jaksavuus kasvaa. Että se niinku se on vähän kaikkea. Se on sitä räjähtävyyttä ja sit se on sitä pitkäkestosta ja se on vaan semmonen upea sekoitus kaikkea ja just pylly kasvaa, reidet kasvaa ja... Mut siis ne kasvaa hyvällä tavalla? Joo, hyvällä tavalla. Joo, vatsalihakset on semmoinen sixpacki. Sen voi ainakin piirtää, jos ei huonosta. On se siellä alla vankkana ja voimakkaana. Niin, sisäiset vatsalihakset, se on se juttu. Joo. Tasapaino kehittyy. Ihan tosi paljon. Kyllä, sit muutenkin semmonen niinku sun niinku sosiaalinen verkosto kasvaa ja sä saat enemmän kavereita, sä saat enemmän tukipilareita, sä saat niinku sä vaan tunnet olos ehkä silleen turvalliseksi tai silleen, että on kavereita, on jotkut, jotka on sulle semmonen yhteisö, jos ei vielä oo. Ja vaikka olisikin, niin sit se on kiva saada lisää kavereita. Niin. Joo, tässä tulee heti samalla semmonen 20 kaveria, Joo. jotka viestittelee sulle paljon. Kyllä. Joo. Kaikki on tosi oikeita ihmisiä tai tämmösiä, että kukaan ei sillai feikkaa. Kaikki, vaikka sä tulisit niinku sinne joukkueeseen, sä oot ollut vasta viikon siellä, se silti tuntuu siltä, että sä voit olla itse, koska kaikki arvostaa toisiaan ja kaikki arvostaa toisten erilaisuutta ja ollaan avoimia. Annetaan muiden tehdä mitä ne tekee. Se on niinku hieno asia. Kyllä.
Oliko siitä yläikärajasta mitään puhetta? Ei. Ei oo. Voi tulla niin vanhana kuin haluu, voi tulla 16-vuotiaana. Se on alaikäraja. Semmonen löytyy. Joo, semmonen löytyy. Sä voit tulla 16-vuotiaana, voit tulla, mutta alle 18-vuotiaana tarvitsee vanhemman luvan. Siinä on semmonen joku ihan lupalappusysteemi. On. Joku tämmönen. Mut mikäli ilmoittaudut Tresorille, niin kerro, että oot alle 18, niin laitetaan se lupalappu. Joo. Ja sitten itse olen siis 17 ja aloitin siinä sillai 16V aikana sitten tän kerbailun ja on ollut aikas mukavaa. On just niinku sanoin, on luistellut tosi paljon. Niin sitten oli kiva löytää joku laji, josta on hyvä, koska minähän en itse tykkää olla huono missään, niin sitten tää oli hyvä tämmönen, että mä vaan menin sinne rullille ja sit mä olin sillä et siinä meni lintu. Se pesä on tuolla. Joo, niin en tykkää olla huono missään, niin sitten tää oli hyvä tämmönen laji tulla tänne, että tässä on niinku vähän pitää oppia uutta, mutta ei paljon, niin tuntee olevansa hyvä. Tai itse ärsytti. Joo. Sitten on pari vuotta tässä toiminut niinku luistelukouluohjaajana valmentajana, niin sit mä ajattelin, että voisi olla kivaa kokeilla valmentaa aikuisia jostain vähän erilaisesta. Kuitenkin tosi eri asia on aikuiset ja lapset ja niiden käsittely, käsittely, mutta niinku kanssakäyminen. Eli siis tervetuloa Toivottomasti. Taavin käsittelyyn. Tere tuleva. Harkoissa on hyvä, kun ne on illalla. No aika myöhään kyllä, mutta joskus on jopa todella myöhään. Joskus todella myöhään, mutta jos on niinku varmaan töitä osalla on, tai jos käy vielä kouluun ja on koulussa, niin nämä ei ole mitään keskellä päivää, vaan nämä on vasta illalla nämä harkat. Jos on muita harrastuksia, nämä saattaa olla niiden jälkeen, koska nämä on ihan illalla. Et se on kans ollut ihan kiva, mutta joo. Siinä on puolensa. Joo. Toisaalta jos on hirveän aikainen herätys, niin joskus ehkä vähän keljuttaa, että on myöhään harka. Mut näinhän se menee, mitä sitä ei tekisi. Rakkaudesta lajiin. Niin. Ja sitten mun mielestä kans ihanaa on se, että koska meidän semmoset henkilöt, jotka pelaa meidän kanssa, niin ne kans valmentaa meitä aina vuorotellen. Niin mun mielestä se on ihanaa, että niinku se pysyy semmosena niinku se joukkueen ympäristö pysyy semmosena kaveripiirinä, että ei tule semmoista niinku suurta valmentaja-asemaa ja pelaaja-asemaa, vaan me ollaan kaikki vähän niinku semmoiset sekaiset ja annetaan vaan neuvoja. Ja sitten niinku, jos on ollut tosi pitkä päivä, että on pitänyt aamulla herätä tosi aikaisin, tai jos on vaikka jossain yövuorossa, niin sit sä voit sanoa, että hei, et mä en tuu treeneihin ja siitä ei sillä tuu silleen hirveästi mitään sanktioita, tai ei oikeastaan ollenkaan. Ei sit tuu mitään sanktioa. Totta kai se on sulle oma häviö, kun sä et sit oppinut niitä juttuja, mitä siellä tehtiin, mutta yleensä me tehdään samoja juttuja usein, niin etusen pakiotteeseen pääsee messiin.